sekoilet? Minäkö mukaan humalassa? Pilaisen jumalauta Lappiin asti. Istut! Sano nyt sinäkin jotain. Sen takia sä saat muuttaa helvettiin täältä haisemasta juoppo. Voi perkelee. Siis täällä kaupassa haisee niin paljon pieru, että asiakkaalta lähtee taju. Ja miksi tää puhelin oli aamulla mun perseessä? Ihan itse sä sen sinne laitoit. Niin varmaan joo. No ihan läpällä tungin. Voitais nauraa sille yhdessä, vai mitä? Eli sun mielestä on jotenkin hauskaa, että ihminen kakkaa puhelimeen vai? Tätäkö sä haluat, että meidän yhteisöllä on? Mä yritän järjestää meille yhteistä tekemistä ja sä vaan huudat moikka. Kieltämättä se olisi kyllä ihan hauskaa. Puhelinkakkaaja. Onks se ihan totta, että sulla on semmonen metrin pituinen kulli? No sanotaan, että senttejä riittää. Jos perustetaan sulle OnlyFans, kääritään hullut massit ja ostetaan koko rahalla lonkeroa. Mitä sanot? En mä taida kyllä uskaltaa. En mä semmosia. No, jos et sä uskalla. No totta kai uskalla, koska aloitetaan. Jo niin. Heti voidaan aloittaa, kun mä oon käynyt paskalla. Täyskäsi. No niinpä niin. Kato Jenni, mä olen niin vahva. Ihan oikeesti. Ja tiedät, mulla on kerran vaan isoimmat kassit. Joo, on hienot kassit. Niin. Haluuks kuulla mun tekemän kassilaulun? Iso passi. On hieno. Onko pakko? Jos kakka haluaa laulaa, niin minkä minä sille voin? Ihan sama. Miksi sä olet täällä? Haluaisin puhua sulle Jeesuksesta, meidän vapahtajasta. Miksi täällä haisee niin paljon lonkero? Jeesus on kuulemma nähty Keravalla. Sun pitäis kyllä pikkuhiljaa rajoittaa tuota dokaamista. Sä näet jo näkyjä. Jeesus? Keravalla? Ja tänne tuli spermaleivos. Olkaa hyvät. No niin. Mitä vittua se teit? Joo, kato, Sergerillä on aivan vitullinen darra, niin mä vien sille tän leivoksen. Okei, mä näinkin se tuossa oksentamassa eilen. Oli varmaan nähnyt Jeesuksenkin taas. Joo, se sammukin eilen rappukäytävää paskat housussa. Mm-hmm. Joko riittää toi kassilaulu? Isot kassit on, on kassit. 3 tuntia tätä samaa! Mä revin ne kohti irti! Miksi sä kiusaat mua? Mä laskin ihan ite eilen, et 5 + 3 on 6. Se on Ossi ihan väärin. Jenni rakas, mun kassit on kohta niin isot, että me voidaan muuttaa niiden sisään. Yritä ymmärtää. Kassit ei kasva kassilauluja laulamalla. Kyllä muuten kasvaa. Ossi kassit, kassi ossit. Nyt turpa kiinni!